No yksi haaste on ollut se, että me ollaan haluttu lähteä tutkimaan tuota sairaalaympäristöjä ja ympäristöjä, missä halutaan katkaista bakteerien ja virusten leviäminen. No, se on tehty aika pitkälti niin kuin materiaalitutkimuksen ja materiaali-innovaation pohjalta, että ollaan kartoitettu sitä tuota materiaalivalikoimaa, mitä siinä tarvitaan, ja ihan kuparit ja messingit on luontaisesti sellaisia, ja sitten lakka ja pulverimaaleja ja tekstiilipuolella sitten vähän hopeakuitua ja muuta otettu siihen, että saatu tämmöinen sortimentti, missä tuote sitten kaikilta niiltä pinnoilta, mihin ihminen koskettaa, niin olisi antimikrobinen. Ja joo, ja toki se ei riitä yksinään se, mitä me täällä Lahdessa tehdään ja millaisia tuotteita tai kalusteita täällä syntyy, vaan siihen tarvitaan sitten muitakin kumppaneita, että menee aina sinne niin kuin hanoihin ja lukkoihin ja sänkyihin ja muuhun sortimenttiin, että sitten on tämmöinen isompi allianssi, missä on useampi firma yhdessä, että voidaan tarjota semmoinen kokonaisuus sitten sille asiakkaalle. Kyllähän se varmaan on kaikilla ihmisillä mielessä, tai siis ainakin positiivisena asiana, jos saadaan sairauspoissaoloja vähennettyä tai bakteeria ja virusten leviämistä estettyä, eikä tämä ole pelkästään se sairaalaympäristö, missä sitä kysytään, vaan enemmän, että tullut päiväkodeista ja kouluista ja kahviloista ja monenlaisista julkisista tiloista, missä ihmiset liikkuvat ja bakteerit ja virukset myöskin. Niin siellä.